Voi Aku, kun tulin töistä, niin vittu karkasi, saatana. Lähti mettä ja vittu junaan tulossa just. No se on Kainuun kylään tuolla Pekaan päässä tulossa. Ja lähettäänpä tänne kävelle, jos saadaan kiinni koira. Ei ole vielä onneksi saanut ajoa, saatana. Juna on aivan kohta tässä. Tässä se jossakin on todennäköisesti. Aku. Sieltä tullaan juna. Tästä on kotia joku parisataa metriä. Voi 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 voi. Matkustajana Helsinki-Kolari. Siinä oli ravintola vau. Alkoi hiljentämään Ylitornion asemalla. Uskaltaa pilihin vielä. Joo, Aku on kyytissä. Me kuulin tuolta rautatieltä, että se haukku täällä. Joo, kävi normaalia pitemmän paskalenkin aamusta. Joo, lähettää. Joo, mennähän. Mulla on varttitunti jo myöhässä, 17 minuuttia. Lisäsin Akuun tähän, että 925 ehkä. Siinä se alkoi, että mä jokaan uskaltaa lähteä hirvikämpälle tuon parisataa metriä taakseksi. Teki paluu pitäisi mennä takaisin. Tulee tuolta, tulikin perkele tuosta. Saa nähdä jäikö. En tiedä kerkisikö kamerakkaan päälle. Kerran törähti. Taino jää. Tästä se meni tuon. En tästä ollut satanako 20 metriä. No, otetaanpa koiraat. Aku on ajanut jo haukkuaikaan 41 minuuttia. Se lähti tuosta noin ja se veti tuolta. Se kävi tuolla Ala-Antti Soraamon tulee ja samoja jälkiä tuli takaa sittenkin Reväsvarantilla. Paluuperät sitten samoja jälkiä tuli tuosta. Mä hirvikämpän velipoika näkikö, kun se vinttoi tätä tietä tänne käsi. No, Aku on siellä perässä, kylläpä se sieltä tullut, ootetta. Ja en vielä heittimään sitä, että kyllä se Aku saa pietti. Tosiaan parinkymmenen metrin päähän ammuin tuosta puolilonkalta. Aika tohjona on, jos osu. Tässä ajaa ainakin vauhtia. On se Aku tuolla perässä. No niin, nyt mä näytän käsimerkin, kun tuonne käsi meni, kun tässä haisee ruutini. 200 metriä, 185 metriä tuossa, missä Aku on. Että sen verran se laukku tätä utsuun menevää reikä. Onpa saatana juroja, niin se juro tähän makuupaikalla. Kävi Reväsvaarassa mutka ja tuli makuupaikalla juroon. Ja Aku tulee. Olisiko vittu tästä yrittänyt kato tulla tuosta? Paljon mahdollista. Ja meni satana näki minut tuossa, kun me liikahin. Niin samoja jälkeä takaisin. Kyllä se vähän vaikuttaa siltä. Äänestä kuuntelee, että oli varmaan 10 minuuttia jäljessä ja niistä. Kyllä se tuli sittenkin tuolta. No niin, näytetäänpä kuule käsimerkki. Jaa, antaapa itse selviä tuota.
näytä tämän käsimerkki. Haiseeko ruuti tässä? Haise. Ei sitä sattunut. Hyvä, ettei sattunut, kun oli niin saatana lähellä. Kaksi niin saatana suoraan laskesin tätä linjaa. Nyt on aika lähellä. Hänistä. Tuleeko tuolta? Meni pois käsin. Minä tuun samaan paikkaan passiin. Tulee uudestaan siihen. Kyllä alkoi sen laukaisun jälkeen. Vittu ihmeellistä. Siksakkia vanhoja jälkiä kiertää tässä näin. Mä olin tuolla passissa, niin vittu se veti tästä tuonne. No, katsotaan tuleeko neljättä kertaa tästä. Malttaa juo vettäkin välissä. Jaa, mikä tuo juossa on. Kahdeksantoista kilometriä herra vetää. Ja niin, se alkaa tässä yhdimmän saatanan pinta-alue. No, sitä saattoi sattua pikkusen. Tässä oltiin makkaraa paistamassa. Velipoika näkee, että se vinttu tuossa. Se teki tässä palupuretta. Niin se kaasi tuonneksi. Ja otetaanpa vielä. Löytyykö se sieltä? Kuo. No, otetaanpa vielä vähän aikaa, jos tapahtuu jotta. Vasikan jäljetkin. Me yritettiin aikuisen jälkeen, mutta tässä on mien näe. Oikein. Joo, kuettiin ja niistä. Nämä ei ole kovin vanha, koska on satanut vettä. Kaksi vuorokautta aikaa sitten. Tässä nyt jossakin näytti niin kuin aikuisen jäljiltä tämä, mutta tämä on vähän niin kuin vanhemman näkö. Meillä on tuossa 10 metrin päässä vasikan jälki. Niin näin. Sievin jälkiä kyllä näkyy. Ja akun jälki. Nämä on ne sievit. Tuo on porojen jälki. Tuolla on sieltä. Voi se olla. Ota liian pieni aikuiseksi hirveeksi. Kyllä täällä. Siinä. Ja sen mäen kanssa on mennyt. Kerkesin saatanaa passiin tänne.
Vittu tuli vastaan. Ja. Oho, hyvä poika, joo. Joo. Suolistetaanpa, joo. Oho, hyvä, hyvä. Kyllä se tämä ja näis oli aamulla, mitä sai toi. Tämä nyt aivan pieni ole, mutta no niin, suolistetaanpa. Naaras ja niin saa. Kyllä se tämän kokoinen aamullakin oli, mitä me ammuissa. Eihän sitä sattunut. Nyt sattuu. Oho! Oota, suolistetaan. Tuohon jätin auton, niin en päässyt autolta, saatana. Minä ei... Näit, tässä oli mäntyjä välissä, niin näin saatana, että jänis tullut jo vastaan tätä. Että me arvelette, kun se menee tänne soraamon tuotteella kalukkoamaan näitä. Tästä näin. Tuolta näkyy, missä oli akuja. Tuohon johonkin me ammuisin sitten. Joo, kyllä se sama jänis oli, että koko täsmäsi ja kusirakko oli tyhjä tältä jänikseltä. Ei tämä mikään. Ja kun se tuli toisen kerran jo tänne, samoja reittiä. Jaa, pojalle tuli aika pitkä päivä, katsotaan. Pitääkö komentaa? Kyllä sä olet joussut pakaava nokko. Noniin, ajoneuvo nousee. Noniin. Oi, hyvä. Pysyppä vain sillä takana, mikä tuo on paljonko sinä juoksit. 14.17 kaatu tämä jänis. Kerkisi siirtyä tänne, kun se tuli toista kertaa tänne. Katsotaan mulla, että kun tämä lähti tämä ajo, meinaa. Tuolla se kauan aikaa, saatana. Pyörikö? Pääsin ampumaan. Sehän kävi jo kerran täällä soraamontulla. 10.13 lähti ajo. Siinä oli tuossa hirvikämpän kohdalla. Silloin kun me ensimmäisen kerran possautin, mutta ei sitä sattunut. Sen jälkeen oli saatana, se pyyri niin perkeleen pienellä alueella. Mutta niin se sai saatana ylös sen sieltä. Sitten se lähtikin suoraan vittu tänne. Me oli jo luovuttamassa, me oli lähtemässä kotiin. Tuosta lähtee 13.47. Samoja jälkiä, saatana. Sama jänis. Paluuperiä teki. Mä kerkisin siirtyä tuonne, niin suoraan soraamon tuon läpi, saatana, mulle kopi.